julkaistu 21.3.2023-38 SM-liiga. Kaikki tietävät, että Tapparan piinkova valmentaja Jukka Rautakorpi tekee kaiken mahdollisen taatakseen omille pelaajilleen etulyönnin. Mutta tekeekö Kalpan Sami Kapanen? Jukka Rautakorpi astelee median eteen ihailtavan tyynenä illasta toiseen ja kiertää taitavasti ikävät kysymykset, mutta tuomaritarkkailijat ja SM-liigan kurinpitodelegaatio saavat tarvittaessa armotonta kritiikkiä. Tämä palaute jättää väistämättä jälkensä rangaistuksia langettavien henkilöiden alitajuntaan. Sen sijaan SM-liigajoukkueen päävalmentajana debytoivan Sami Kapasen todellinen minä on vielä näkemättä. Kalpa pelasi koko runkosarjan kuin pyhäkoulupojat. Mainosteksti jatkuu alla. Mainos päättyy, kun puolustaja Ryan Wilson lensi suihkuun runkosarjan 56. kierroksella HPK:ta vastaan 27. Kapanen kommentoi päähän kohdistunutta taklausta Rinkelinmäellä melkein anteeksi pyydellen. Kapanen painotti silloin, että isojen rangaistusten välttäminen otettiin esiin joukkueen keskuudessa heti alkusyksystä, niinpä nyt on erittäin mielenkiintoista nähdä, mitä Niiralan Montussa tapahtuu perjantai-illan huumassa. Pitääkö Kalpa kiinni Kapasen mainostamasta periaatteesta vai pääseekö paholainen irti? Keskiviikkona kuopiolaisjoukkue antoi jo Pirulle pikkusormen haastaessaan Tapparan vielä tappion jälkeenkin. Oliko tämä pelkkää sattumaa, vai selvä ennen siitä, mitä tuleman pitää, halusivatko kuopiolaiset näyttää, ettei heidän silmilleen hypitä noin vain? Kalpasta löytyy riittävästi ronskeja ja härskejä pelaajia, mutta Tapparaa ei pehmitetä uhittelemalla eikä nyrkkejä heiluttamalla. Tamperelaisjoukkueesta löytyy riittävän kovia kavereita tähänkin hommaan. Puolivälieräavaus näytti selvästi, että Kalpan mahdollisuudet perustuvat liikkeeseen. Kuopiolaishaastajasta löytyy riittävästi käsiä ja jalkoja Tapparan horjuttamiseen, välieräpaikka on jo kokonaan toinen juttu. Jari Perkiö, Tampere, luitko jo nämä ISN etusivulle, näitä luet.